Tervetuloa 101 tarinaa yrittäjyydestä haastattelujen pariin taas. Tänään sä kuulet hyvinvointivalmentaja Sanna Spoorin tarinan. Tervetuloa mukaan, Sanna. Kiitos paljon. Kiva olla mukana. Loistavaa, että pääsit mukaan. Ja ensiksi mä kysyn perinteiseen tapaan tällaisen ison kysymyksen, eli miksi ylipäätään lähtee yrittäjäksi? No, mun mielestä toimipa yrittäjänä tai ei, niin joka tapauksessa musta semmoisesta tietynlaisesta sisäisestä yrittäjyydestä on aina hyötyä. Ja mulle se tarkoittaa semmoista niin kuin oma-aloitteisuutta ja vastuunottoa. Ja ehkä myös sellaista niin kuin halua olla toisille roolimallina, joka sit voi olla semmoista inspiroivaa sekä muille että itselle. Mutta miksi esimerkiksi mä oon sitten lähtenyt yrittäjäksi, no siihen on varmasti montakin eri syytä. Ehkä osittain tulee tuolta niin kuin kotoa, että on yrittäjäperheen kasvatti ja nähnyt niin kuin pienestä pitäen sitä yrittäjyyttä ja tietyllä tavalla saanut ehkä aika realistisen kuvan siitä, että mitä siihen liittyy. Että toisaalta sitä vapautta, mutta myöskin vastuuta. Kyllä se on itselle ollut myös yksi iso syy, että pääsee tekemään semmoista oman näköistä juttua omalla tavalla. Ja no, siinä on ollut monenlaisia vaiheita matkan varrella, mutta just se, että tietyllä tavalla se, että on itse selvinnyt joistakin haasteista, niin haluan ehkä siinä auttaa sitten muita ehkä välttämään tiettyjä sudenkuoppia, mihin on itse mennyt. Ja totta kai jokaisella on se oma polku, mutta niin kuin uskon, että tietyissä asioissa se voi myöskin olla sellaista inspiroivaa käyttää niitä omia haasteita niin kuin hyödyksiinä yrittäjyydessä. Joo, siinä on varmaan tiettyjä syitä ja no yksi syy sitten kanssa mulla, miksi mä oon lähtenyt yrittäjäksi ja luomaan tietynlaisia koulutuksia esimerkiksi on, että on ollut se, että mun mielestä sellaiset ihan vastaavat on niin kuin puuttuneet, ei ole ollut just sellaista, mitä itse olisi ehkä kaivannut. Joo. Monta syytä lähteä yrittäjäksi ja myöskin olla oman elämänsä sisäinen yrittäjä. Joo. Mä kysyisin kohta vielä tarkemmin just noista asenteista, mitä sillä sun lähipiirillä on ollut yrittäjyyttä kohtaan, koska joillain on ollut se tilanne, että se on tosi neutraali, ja sit joillain on ollut se, että on sellaista niin kuin tosi kielteistä ilmapiiriä yrittäjyyttä suhtaan kohtaan, mutta sulla on ollut sitä yrittäjyyttä siinä lähellä, niin miten se on sun näkökulma mukaan vaikuttanut sitten niihin sun arvoihin ja asenteisiin just yrittäjyyttä kohtaan? Olipas, meni heti aika niinku syvälle tämä kysymys. Että tavallaan, joo, niin mä oon nähnyt kotona sitä yrittäjyyttä ja mun vanhemmat on ollut, niin kun mä oon ollut nuori, ne on tehnyt tosi pitkää päivää ja ne on ollut niin tosi sitoutuneita siihen tai niin kun uhrannut elämänsä niin kun aika paljon tälle työlleen, niin ehkä sitä on niin vähän siinä mielessä myöskin niin kyseenalaistanut, että okei, että voisiko sitä tehdä vähän niin eri tavoin sitä yrittäjyyttä, että täytyykö sen olla niin kun tietyllä tavalla, miten mä nyt sanoisin, no ehkä kuluttava väärä sana, mutta ihan rehellisesti sanoen, niin esimerkiksi tuntuu, että oma isä on keskittynyt niin kuin paljon siihen bisnespuoleen ja ollut siinä tosi menestynyt, mutta samalla sitten terveys on kärsinyt. Niin itsellä se on mennyt ehkä sitten toisinpäin, että on niin kuin tosi paljon keskittynyt siihen terveyteen ja sen takia just nämä hyvinvointiteemat on alkanut kiinnostaa, mutta sitten on huomannut, että jossain kohtaa pitäisi hakea sellainen balanssi näiden välillä. Että ei myöskään, että jos sä keskityt vaan terveyteen, mutta ette keskity vaikka ollenkaan raha-asioihin, niin jossain vaiheessa sekin alkaa vaikuttaa sun terveyteen ja toisinpäin. Että jos sä keskityt vaan raha-asioihin, mutta et yhtään terveyteen, niin jossain vaiheessa sitten, jos terveys menee niin huonosti, että sä en enää pysty huolehtimaan niistä raha-asioista. Niin että nämä olisi niin kuin balanssissa. Niin kyllä se lähipiiri on ollut niin kuin tosi iso vaikuttava tekijä siihen, että on lähtenyt tälle tielle ja niin kuin tavallaan hakee koko ajan sitä balanssia. Joo. Oliko sulla kuinka kauan selvää se, että
sä ryhdyt yrittäjäksi, vai oliko sulla jossain vaiheessa jotain sellaisia kausia, että sä mahdollisesti jopa ajattelit, että en koskaan lähde yrittäjäksi, tai miten sulla on muuttunut ne? No ei oikeastaan, se on jännä, että mä oon pienestä tiedä sanonut aina kaikille, että joo mä perustan oman yrityksen, ja, mutta se on jännä, että siinä meni aika kauan ennen kuin mä sitten lopulta kuitenkin niin rohkaistuin ihan oikeasti, että oon mä nyt tavallaan niin toiminut yrittäjämäisesti tosi pitkään, että oon just perustanut urheiluseuroja ja joukkueita ja tällaista, että se on ollut hyvin yrittäjämäistä, mutta on se kuitenkin eri asia kuin tehdä liiketoimintaa. Ja sitten tuossa 7 vuotta toimin niin pääkaupunkiseudulla yrittäjänä toiminimellä ja tein erilaisten hyvin hyvinvointikeskusten kanssa yhteistyötä, mutta sekin oli niin kuin enemmän osa-aikaista ja mulla oli erilaisia opiskeluprojekteja siinä meneillään samalla. Ja nyt sitten vasta on niin kuin tavallaan uskaltanut heittäytyä tähän kokopäiväiseen yrittäjyyteen, että aika kauan siinä meni, että moni niin kuin sanoikin, että no nyt sä teit se, mistä sä oot aina puhunut, vaikka tosi alussa vasta ollaan, mutta se herätti niin kuin itseäkin, että ai niin, että mä oon tainnut puhua tästä aina, nyt sit vasta konkretiaan. Joo. No, sulla on ilmeisesti ollut aika sellainen kannustava se ystäväpiiri siinä, että sieltä on tullut tukea, että ne on niin kuin kuullut vuosien mittaan, että sä oot puhunut siitä, vai ootko tästä samoilla linjoilla, vai onko sieltä kuulunut jotain sellaisia sora-ääniä sitten? No ei ehkä ystäväpiiristä, että kyllä siinä on ollut niin kuin on ollut kannustavaa se asenteet, mutta enemmänkin ehkä niin, että kuitenkin siinä on ollut niin kuin itse tekemässä, että ei siinä ole ollut kauhean niin kuin montaa läheistä sit mukana, että mun mieskin on aina, että joo, että no jo hoidan vaan omat bisneksestä, että mä en halua niinku liittyä niin. Mm. mutta kyllä sitten jossain kohtaa on myöskin ollut vähän semmoista jännää asennetta. No esimerkiksi noin yksi hyvä esimerkki on ehkä se, että kun mä lähdin hakemaan sitten starttirahaa, että no nyt mä oon niinku tosissani tämän homman kanssa, niin kyllä siellä niinku sanottiin, että no mene sinä nyt vaan niinku palkkatyöhön, että kyllä sä tuolla sun koulutuksella niinku paremman hyödyn saat, kun meet muille töihin. No sit mä itse asiassa menin siinä vielä joksikun aikaa niinku palkkatöihin ja no toki tosin siinäkin tein yrittäjämäisesti osittain, mutta sitten mä menin niinku sinne, joku 1,5 vuotta taisi mennä tässä välissä, menin uudestaan sinne hakemaan sitä starttirahaa, ja sitten siellä sattui olemaan tämä sama virkailija, ja sitten mä vaan sanoin silleen, että niin, että silloin kun mä viimeksi olin hakemassa tätä, niin sanoit, että mene palkkatöihin, ja mä nyt sitten menin, ja nyt musta niinku tuntuu, että se kortti on nyt katsottu, että nyt mä niinku oikein olen ihan tosissani nyt, ja oikeastaan olin päättänyt, että sain mä sitä tai en, niin mä niinku joka tapauksessa nyt perustaa sen yritykseen, mutta sain sitten siinä kohtaa sen starttirahan, mikä oli ihan hyvä sitten tuki siihen alkuun. Joo. Miten siitä lähti sitten toiminta eteneen, kun tuli se positiivinen päätös starttirahalle? No, se oli kyllä aika niin kuin kanssa ehkä yllätys, että vaikka niin kuin oli varautunut siihen, että se on kovaa työtä, ja ehkä vielä kun lähti kaikkeen uhmaten, vaikka kaikki oli sanonut, että no ei ole niin kuin, että kyllä se on paljon riskialttiimpaa perustaa joku niin kuin ihan pistää studio pystyyn versus sitten vaikka tehdä vaan verkossa vaan, ja vaan ei sitten ole vaan, mutta kuitenkin se on erilaista niin liiketoimintaa. Ja paljon punnitsin näitä, ja kyllähän mullakin järki sanoi, että se on paljon järkevämpää tehdä verkossa, kun ne kustannukset on paljon pienemmät. Mutta sitten joku outo ääni mun sisällä kuitenkin sanoi, että mä haluan nyt ainakin kokeilla tätä, että varsinkin kun mä oon niin kun osittain vielä itselleni vähän niin kuin uudessa kaupungissa, että olen niin kuin Turussa helsinkiläisenä, niin halusin niin kuin luoda sen semmoisen yhteisön myöskin ja niin kuin antaa mahdollisuuden sille, että okei, mä voisin löytää oman paikkani niin kuin tästä kaupungista. No se lähti silleen, että kyllä se yllätti tosi paljon ne niin kuin erilaiset byrokratian kiemurat siinä, että siinä meni todella kauan, kun mä olin ajatellut, että no niin, mä nyt pistän se pystyyn ja sillä selvä, niin ei se niin kuin todellakaan mennyt niin, vaan kyllä siinä sitten on erilaisia lupia, selviteltiin aika kauan ja mulla oli jo yksi tila, johon mä olin niin kuin jo menossa ja kaikki piti olla selvää, mutta sitten siinä tuli tämmöinen pykälä, että oltaisiin niinku vaadittu, että sinä olisi pitänyt rakentaa joku monen 10 000 euron hissi
jotta se olisi voinut niin kuin toimia liikuntatilana ja näin, niin tota, se jäi sitten siihen ja sitten lähdettiin taas niin kuin alusta, että tuntuu, että tota, siinä mielessä musta se oli ihan reilu se starttiraha niin kuin siihen elämiseen siksi aikaa, kun tätä byrokratian kuvioita pyöriteltiin ja totta kai siinä muutakin sitten teki, mutta tota, lähinnä selvitteli näitä. Mutta sitten löytyi tila ja mä jo päätin sen, että okei, nyt mä haluan sellaisen tilan, jossa on jo valmiina se liikuntalupa, että mä en lähde sitä enää, että se on niinku liian raskas prosessi, että mulle ei riitä niinku energiaa eikä aikaa eikä rahat niinku siihen, että mä lähden niinku hakemaan jotain käyttötarkoituksen muutoslupia. Niin, sitten löytyi sellainen entinen tanssikoulu, jossa mä nyt tälläkin hetkellä oon täällä studiolla, niin, joka on sitten muokattu enemmän tällaiseksi jooga- ja pilates-studioksi, jotta tehdään valmennuksia myöskin. Joo. Miten sitten, kun teillä aukesi ovet, ja se on aina, kun lähtee joku uusi toiminta, joku paikka tai nettisivu tai mikä tahansa, kun ihmiset ei sillä lailla vielä tiedä, niin miten teillä sitten se alku, siinä varmaan oli aika paljon markkinointia ja muuta, mutta miten te sen teitte? No tässä se huvittavaa onkin, että ei meillä niinku ollut. Ja, mä oon niinku markkinointia lukenut pääaineena, että mun olisi pitänyt nämä hommat tietää. Siinä ehkä oli kans just se, että kyllähän se olisi ollut todella järkevää niinku markkinoida etukäteen. Ja niinhän monet niinku esimerkiksi vaikka kuntokeskukset tekee, että ne myy ensin jo niitä jäsenöiksi ennen kuin niillä on vielä paikka edes auki. Ja kyllähän se on niinku kaiken järjen mukaan niinku tehtävä niin. Ja siinä mä just huomaan ehkä tiettyjä sellaisia uskomuksia, mitä mulla oli niinku siinä, että joo, en mä voi kertoa tästä kellekään ennen kuin tää on valmis ja ennen kuin tää on jo hieno. Ja, niinku, ja varsinkin, kun siinä oli ollut just se byrokratiaprosessi niinku taustalla, niin mä niinku pelkäsin, että entä jos tässä vielä käy jotain, että me ei saadakaan jotain lupaa ja sitten voi mennä taas vuosi. Että niinku huomasin, että oli myös sellaisia pelkoja, että niinku, et en mä voi nyt tästä vielä kertoa kellekään. Sitten vasta, kun tää on valmis. Ja niinhän siinä kävi sitten, että sitten kun tää oli valmis, niin mä saan niinku julistettiin, että okei, nyt paikka on auki, nyt voi tulla, mutta yllättäen sitten niin, ei ollut mitään kahta ryntäystä, kun ei kukaan vielä niin kuin tiennyt tästä, että ekalla viikolla oli just tunteja, että oli yksi ihminen jossain ja kyllä siitä sitten piti ottaa vähän niin kuin ryhtiliikettä ja lähteä miettimään, että mitä tehdään, mutta että tämä on varmasti asia, minkä kanssa niin kuin jatkossakin tulee niin kuin painiskella ja sillä lailla miettii, että miten sitä markkinointia vaan saa tehtyä fiksusti ja niin kuin silti hyvällä fiiliksellä. Mutta siinä oli selkeästi sellainen uskomus, mitä niin kuin jälkikäteen niin kuin huomaa, että ihan niin kuin älytön tuommoinen, että se ehkä liittyy just omaan persoonaan. Ja että ei halua tuottaa kellekään pettymystä, ettei mä vaan nyt kerro, että tämmöinen on aukeamassa, sit se ei aukeakaan. niin tämmöisiä niin kuin ihan älyttömiä juttuja. Ja nyt kun seurannut, mitä muut teki, ennen moni muuhan, niin kuin, vaikka niillä on ollut samanlaiset prosessit, niin sitten ne vaan aina siirtää sitä avajaispäivää ja näin, eikä siihenkään maailma kaadu. Joo, musta tuntuu, että siinä saattaa olla jotain aika sellaista yleistä monille suomalaisille, että just, että halutaan tehdä se niin kuin ihan viimeisen päälle, ja sitten kun se on niin kuin vähintään täydellinen, niin vasta siinä vaiheessa tuodaan se sitten ihmisille näkyväksi, että et musta tuntuu, että siinä on monilla niinku opittavaa, että on erilaisia tapoja toimia, että sillä saa hyvin sen alun sitten käyntiin. Kauan te olette nytten ollut siellä, kauan teillä on ollut toiminta käynnissä? No, meillä on ollut toiminta käynnissä niin, että kesäkuun ekana päivänä avattiin, eli viime kesänä. Eli joo. Alle vuoden, mitä reilu puoli vuotta nyt tässä oltu. Millaisia oppeja on tullut nyt tänä aikana? No kyllä tuossa varmaan jo tuli muutama semmoinen tärkeä oppi. Ja ainakin semmoinen oppi, että on niin kuin oppinut niin kuin arvostaa vielä enemmän yrittäjyyttä, jos mahdollista, että tavallaan
No esimerkkinä vaikkapa nyt joku messut, että me ollaan oltu messuilla ja tota, mitä niin kuin se kuluttaja näkee siitä, sen niin pienen osion just sen, että kun kaikki on jo valmista ja kuinka paljon siellä on työtä siellä, niin kuin siellä taustoissa ja kulisseissa, että nyt kun on nähnyt sen, että okei, ne saattaa niin kuin rakentaa niitä messuosastoja koko sen edellisen päivän ja pistää kaikki niin kuin nimenomaan hienoksi ja valmiiksi ja sitten, että tietyllä tavalla... Kyllä niin kuin arvostus on lisääntynyt ihan tosi paljon, että nyt niin kuin, voisiko sanoa, että tosi mielellään myöskin tukee semmoista paikallista yrittäjyyttä ja niin kuin, arvostaa niitä palveluja, joita yrittäjät vaikka tuo saataville, mistä itse tykkää, niin sellaista toimintaa haluaa niin kuin tosi mielellään tukea ja se on ainakin yksi, mutta varmasti niitä on muitakin oppeja ja niin kuin sellaista oppimista musta on koko ajan, että erilaisten haasteiden kautta mun mielestä sitä on oppinut kaikkein eniten. Joo. Mekin ollaan joskus oltu aikanaan niin meidän urheiluseuran kanssa just tekemässä noita messuja talkoina, niin ihan tyhjä halli ja sinne vaan niin kuin tekeen sitten, niin oli se vähän erilaista, sit, kun kävi siellä messuilla, kun ne oli niin kuin käynnissä. Et sit, kun oli nähnyt tavallaan, että mistä se on tehty, mitä se näkyy sit ulospäin, ja sitten myös purettiin ne messut, että takaisin sinne lähtöruutuun tyhjälle lattialle. Tuossa oli noita muutamia haasteita, mitä on tullut. Niin onko jotain tällaisia niin kuin tosi positiivisia yllätyksiä sitten, että mitä sellaisia on tullut? No kyllä niitäkin ihan varmasti, että esimerkiksi ehkä se oli yllätys, miten tälle itselle niin kuin Uudessakaupungissa niin on löytynyt esimerkiksi ihan unelma hyvät ohjaajat ja se tietyllä tavalla se tiimi siihen, niin se on ollut tosi positiivista ja arvostan ihan älyttömästi niin kuin heidän työtä ja ammattitaitoa. Ja jotenkin ehkä aikaisemmasta elämästä se oppi on niin kuin ollut se, että miten niin kuin elämä sit kuitenkin kantaa, kun vaan uskaltaa edetä sitä tietyllä tavalla sitä omaa niin kuin sitä intohimon suuntaa tai semmoista polkua, mikä tuntuu itselle oikealta. Niin, sit voi ihan yllättävältäkin tahoilta niin kuin löytyy semmoista tukea ja semmoista, että vaikka niin kuin järki sanoisi joskus, että ei tätä niin kuin, eikä näin kannattaisi tehdä, mutta musta nyt vaan tuntuu, että tämä täytyy tehdä. Ja totta kai siinä on niin kuin vieläkin semmoista hakemista, että aika näyttää, että miten esimerkiksi tämä toiminta nyt tässä kantaa, että vasta alussa ollaan. Mutta jotenkin ehkä sekin, että vaikka sitten kaikki ratkaisut ei toimisi, niin niistäkin voi ottaa opiksi. Joo. Kun mainitsit itse tuon urheiluseuran, niin itsellä on tosiaan sellainen tausta, että on ollut perustamassa urheiluseuraa ja joukkuetta. Ja siinäkin ehkä oli se, että se lähti niinku rakkaudesta lajiin ja okei, tämä on niinku tosi siisti juttu. Mutta sitten jossain vaiheessa niin huomasi pyörittävänsä semmoista, niinku kokopäiväisesti semmoista MM-tason organisaatioa, jolloin sitten niinku jossain vaiheessa tuli semmoinen ehkä tietynlainen loppupalaminen. Niin ehkä se on myös yksi semmoinen oppi, että yrittää nyt koko ajan niinku tehdä niin, että kuitenkin kunnioittaa myös sitä omaa hyvinvointia ja aika oleellistakin, kun valmentaa näitä aiheita muille, että pitää siitä huolen. Joo. Toi on kyllä, että oli sitten toimiala mikä tahansa, niin siellä on kuitenkin just ne ihmiset keskiössä ja ne on tärkeimmät, niin millä kriteereillä sä valitsit sitä sun tiimiä, että ketkä pääsi siihen mukaan? Kyllä mä tietysti arvostan sellaista, no, tiettyä koulutusta myös, mutta myös just sitä ihmisläheisyyttä ja sitä, että aika paljon just, että mitä palautetta ja saanut ihmisiltä, mutta myös se, aina se, niin kuin se fiilis myös, että kun sä osallistut sinne tunnille itse, että millainen fiilis sulla jää siitä, niin kyllä se on mun mielestä tosi oleellinen. Jotenkin just no meidän kaikilla ohjelmilla aina jokaisella se oma niin kuin joku, missä ne on. Tosi hyviä. Se voi olla erilainen kaikilla. Joo.
Näettekö te kuinka usein, että on isompi porukka, mahdollisesti jopa no, kaikki paikalla? Pitäisi just saada tiimipalaveri taas koolle, mutta tota, kyllä aina sitten taas osan porukan kanssa tässä törmäillään. Joo, se on haastavaa saada aina kaikki saman kato alle, että jos on niin kuin vähänkin useampi henkilö, niin se on yllättävän haastavaa. Mutta... Kyllä. Totta. Millaisia tulevaisuuden suunnitelmia on? Sä oot kuinka paljon ajatellut, että miltä toiminta vaikka vuoden päästä parhaassa tapauksessa näyttää? Joo, tosiaan, no just toi joogapuoli ja toi, niin se on enemmän ehkä kysymysmerkki, että nyt tähän kaupunkiin on tullut aika paljon näitä hiukan vastaavanlaisia paikkoja ja se jää nähtäväksi, mutta toi valmennuspuoli on tosi kivasti nyt niin kun lähtenyt. Niin kun tämä näyttää hyvin lupaavalta, sanotaanko näin, ja siitä niin kuin itsekin huomaa, että kun kouluttaa, on näitä koulutuspäiviä, niin niistä saa niin kuin tosi paljon energiaa ja niin kuin tietää tekemänsä oikeaa juttua. Ja tota, kyllä me ollaan sitä niin kuin selkeästi enemmän viemässä myös sinne verkkoon tulevaisuudessa noita health coach-koulutuksia. Että niin kuin, mutta haluan tehdä myöskin livenä niin kuin kasvotusten ihmisten kanssa ja sitten verkossa, että semmoinen yhdistelmä olisi niin kuin mun mielestä ideaalitilanteessa hyvä ja ehkä niin kuin näkisin, että ideaalitilanteessa myöskin, niin että sille on niin kuin niin väliä, että mikä osa siitä lähtee vetämään hyvin siitä liiketoiminnasta, se voisi sitten, ne voisi niin kuin tukea kaikki toisiaan myöskin ja tota, uskon, että tota, studiollakin on sillä lailla mahdollisuuksia, kunhan on niin kuin tavallaan kärsivällisyyttä, että se ei välttämättä tule yhdessä yössä se tota, homma, mutta pidemmällä tähtäimellä niin toivon mukaan saadaan enemmän asiakkaita, just että ihmiset löytäisi paikan. Joo. Onko sinulla jotain sellaisia suuria suunnitelmia tai isoja visioita, että mihin suuntaan se toiminta menee sitten pitkällä tähtäimellä? No onhan mulla vaikka mitä, mä oon niin kuin jo ollut tälleen, että joo, kyllähän me nyt sitten jossain vaiheessa käännetään ne valmennukset englanniksi ja vedetään niin kuin Euroopan laajuiset, mutta katsotaan nyt siihen vielä aikaa, että aika paljon näitä health coach-koulutuksia, niitä on verkossa, mutta ne on aika paljon tuonne jenkki niin kuin siihen kontekstiin, niin mä oon kokenut, että semmoinen puuttuu jokaisen enemmänkin tänne Suomeen ja myöskin Euroopan niin kuin tähän kulttuuriin. Niin tota, se on ehkä semmoinen haave, mutta no siihen menee ehkä vielä jonkun aikaa, että itse kun olen opiskellut Jenkeissä ja tota, tavallaan niin kuin semmoinen kansainvälisyys kyllä kiinnostaa, että tota, katsotaan. Joo. Miten sä kuvailisit, että miten sun elämä on muuttunut tässä, jos ajatellaan sitä hetkeä, ajatellaan vaikka vuoden takasta hetkeä ja tätä hetkeä, niin miten se on muuttunut tässä yrittäjyyden suhteen? No on se muuttunut sillä lailla, että nyt se on niin kuin tosiaan sellaista tosi kokonaisvaltaista. Että okei, on vapautta, mutta todellakin on vastuuta. Eli niin kuin mä näen, että aika paljon on myös musta itsestäni kiinni nyt, että mihin suuntaan niin kuin tämä business lähtee tästä. Kyllä se on muuttunut, että niinku tavallaan painiskelee ehkä semmoisten isompien kysymysten kanssa, mitä ennen. Että ennen ehkä niinku saattoi olla joku pikku asia, mistä niinku, että nyt mä mietin paljon isommin, että mä mietin niinku paljon enemmän tämmöistä niinku ehkä elämän tarkoitusta ja sitä, että miten mä linjaan sen niinku mun yritystoiminnan siihen ja niinku, ehkä tähän suuntaan. En mä tiedä, onko se nyt just vuoden sisällä, mutta kuitenkin niinku viime aikoina mennyt enemmän siihen suuntaan. Joo. Mikä on tämän hetken valistuneen arvaus, että mikä on elämän tarkoitus? No,
Kyllä se mun mielestä on semmoinen just niin kuin muiden inspiroiminen uudelle tasolle ja sitä kautta myös itse inspiroituminen. Ja mulla se liittyy just semmoiseen niin kuin tietynlaiseen terveeseen ja hyvinvoivaan elämäntapaan. Että niin kuin monilla se saattaa olla semmoinen portti ja lähtölaukaus, että okei, kun mä laitan elämäntapoja kuntoon, niin sit mä saan uutta energiaa ja sit mulla on niin kuin resursseja miettiä myös niitä eri elämän osa-alueita ja mitä mä oikeasti haluan ja mihin suuntaan mä haluan edetä. Niin tavallaan sellaiset. Ja sitten ehkä siinä kuitenkin, että ei tarvitse olla niinku mikään täydellinen. Et ehkä mullakin oli just semmoisia uskomuksia, että okei, et jotta mä voin olla niinku health coach tai hyvinvointivalmentaja, niin mun pitäisi olla joku tietyn näköinen tai niinku joku just täydellinen tai pitäisi olla vaikka täydellinen iho tai jotain näin. Niin ne on niinku ehkä karsiutunut semmoiset, koska mä koen, että se on tärkeämpää just, että pystyykö mä palvelemaan sitä asiakasta ja auttaa eteenpäin. Kun se, että vaikka miltä mä näytän tai jotenkin näin. Miten sä vielä kiteyttäis, että mitkä on ne kaikista tärkeimmät opit, mitä sä oot oppinut yrittäjyydestä vaikka ihan koko elämän aikana? Ouch, toi oli aika haastava kysymys. Siis musta tuntuu, että mä opin koko ajan ja kyllä mulla varmaan niin kuin yksi iso oppi liittyy just siihen rajojen asettamiseen. Et välillä kun tekee intohimosta käsin, niin se voi olla niin siistiä, että se ei niin kuin tunnukaan välillä työltä ollenkaan, mutta sitten toisaalta, että pystyy pitämään ne rajat kuitenkin, että se elämä pysyy balanssissa. Niin se on ehkä mulle yksi semmoinen iso oppi. Ja toinen ehkä oppi, joka liittyy tämmöiseen ehkä johtamiseen ja sellaiseen, että mitä mä niin kuin koko ajan tässä niin kuin haen ja opettelen vielä, niin on se just, että okei, toisaalta se on tosi tärkeää, että on se hyvä fiilis ja hyvä ilmapiiri, ja niin kuin mä pyrin siihen ja niin kuin haluan ylläpitää sitä, mutta sitten toisaalta taas, että miten mä pystyn niin kuin rakentavasti sanoa asioista, joihin ehkä halutaan muutosta, ja jos vaikka nyt tiimissä esimerkiksi jossain kohdassa olisi jotain sellaista käytöstä, mikä ei niin kuin välttämättä edistä sitä yhteistavoitetta, niin sehän olisi niin kuin huonoa johtamista, jos mä en puutu sellaiseen ollenkaan, enkä mä nyt sano, että niin kuin tässä tiimissä ei mitenkään niin kuin paljon olisi sellaista, mutta ne voi olla niin kuin tosi pieniä asioita. Että just esimerkiksi se, että jos kun asiakas kävelee sisään, että meet sä mukaan siihen, että jos se sanoo vaikka, että hirveä ilma, niin sit jos sä oot vaikka, no eikö se ookin, että ihan kauheeta tai silleen, että vai ollaanko me täällä niin kuin enemmänkin ehkä muuttamassa sitä niin kuin miten hän tulee sillä perinteen tai semmoisella niin kuin tietyllä ajattelumallilla, että voidaanko me niin kuin jotenkin nostattaa sitä ja olla niin kuin silleen, että ei meekään välttämättä siihen mukaan, vaan niin kuin keksi jonkun erilaisen lähestymistavan siihen. Et ne voi olla niinku tosi pieniä juttuja, ja mä niinku paljon painiskelen sen kanssa, että miten mä voin niinku tuoda sitä toisille niinku esiin, paitsi olemalla roolimalli ja ehkä näyttämään esimerkkiä, se on ehkä niinku tärkein, mutta sitten lisäksi, niin että miten sen voi niinku viestiä ja olla vuorovaikutuksessa muiden kanssa silleen, että se hyvä fiilis säilyy ja muutkin inspiroituu siihen. Että se ei ole vaan mun niin kuin pään sisäinen, että mä haluaisin nyt, että täällä studiolla tehdään näin, ja tää on pakko tehdä näin, ja jos ette ole tässä mukana, niin sitten huono juttu. Joo. Toi on kyllä todella mielenkiintoinen matka ylipäätään yrittäjyys, mutta ennen kaikkea johtaminen, että siinä kyllä pääsee niin kuin isojen kysymysten äärellä ja pääsee oppimaan paljon itsestä ja pääsee paljon kehittymään. Että se on kyllä myös tosi antoisaa, että sitten kun on se yhteishenki ja tiimihenki, niin oletko sä kuinka tarkkaan miettinyt just, että millainen olisi sellainen paras mahdollinen tiimihenki, mikä teillä voisi olla? No kyllä mun mielestä se on just sellainen, että jokainen niin kuin tavallaan voi kasvaa siihen omaan potentiaaliinsa, eikä se ole niin kuin kaikilla samannäköinen, mutta että sitten voidaan myös tukea toisiamme sillä matkalla. Että ja jokaisella on ne omat vahvuudet, että saataisiin niitä niin kuin hyödynnettyä mahdollisimman hyvin. Ja sitten tosiaan vielä niin kuin tiiminä. Niin. Kyllä se on mahdollista. Mullakin, kun mä mainitsin tänne, mulla oli niin kuin yksi
niin loppuun palaaminen tavallaan sen joukkueen kanssa, joudun luopumaan niin hirveän rakkaasta asiasta, mutta sitten myöhemmin mä rakensin kuitenkin sellaisen joukkueen, missä musta oli niin kuin ihan huippuilmapiiri ja sitten tuli myös tulosta. Niin se on ehkä se mun mielestä niin kuin kaiken A ja O, että kumpikaan yksinä ei riitä. Että okei, jos sulla on hyvä ilmapiiri, mutta ei tule mitään tulosta, niin pidemmän päälle se alkaa syömään. Ja sitten taas, jos sulla on huipputulokset, mutta huono ilmapiiri, niin ei se niin kuin, ei siellä kukaan jaksa olla pidemmän päälle. Mutta jos sä saat nämä kaksi niin kuin yhdessä toteutumaan, että siellä tehdään tulosta ja siellä on hyvä ilmapiiri, niin silloin sulla on se huippujoukkue. Mm. Toi on kyllä, se on hienoa sitten, kun siinä onnistuu. Niin. Sitten parhaassa tapauksessa ne alkaa vielä ruokkia toisiaan, että tulee entistä parempia tuloksia ja sitten siitä tulee vielä parempi ilmapiiri. Todellakin, just näin. Positiivinen noidan kehä. Joo. Ja siinäkin on usein just tärkeää se, että niin kuin sanoit, että heti kun tulee joku pienikin asia, että niihin just se johtaa ja sitten tarttuu heti ennen kuin niistä pääsee tulemaan jotain sellaisia elefantteja olohuoneessa, että niihin on suht koht helppo kuitenkin puuttua, kun ne on vielä pieniä, mutta sitten jos ne on sellaisia isoja, niin se onkin sitten vähän pidempi prosessi. Todellakin, just näin. Onko sulla hei vielä lopuksi jotain, mitä sä haluaisit sanoa yrittäjille ja sellaisille ihmisille, ketkä pohtii yrittäjyyttä sellaisena vakavana ja varteen otettavana vaihtoehtona? No, kyllä mä niin kuin kannustaisin uskomaan itseensä ja että jos nyt ajattelee, että me saatetaan pitää monia asioita sellaisena itsestäänselvyytenä, mitä me osataan, mutta sitten jollekin muulle ne voi kuitenkin olla niin kuin sellaisia, että wow, että tavallaan että meillä kaikilla mun mielestä on jotain sellaista potentiaalia ja niin kuin hyödyntämätöntä potentiaalia myöskin ja sellaista niin kuin elämän kokemusta ja muuta, mitä niin kuin voi hyödyntää, jos niin kuin vaan se asenne on kohdillaan ja siihen on halua, niin mun mielestä se on mahdollista. Tietenkään yrittäjyys ei ole ihan kaikille, mutta jos siihen vähänkin on kipinää, niin silloin mä kyllä niin kuin kannustaisin. Joo. Omaan itseensä ja omaan ideaan, että jos ajattelee vaikka lasta, joka opettelee ajaa pyörällä, niin se on toiselle niin kuin ihan itsestäänselvä juttu, mutta että jos sille lapselle niin kuin joku pystyy opettamaan sen, niin se on iso juttu. Mm. Ja ihan sama niin kuin missä tahansa muussa, me pidetään niin monia asioita itsestäänselvyytenä. Että jos me pystytään palottelemaan se jollekin muulle niin, että me lyhennetään heidän sitä oppimiskäyrää, niin siitä voi olla iso apu. Niinpä. Hei, kiitoksia tosi paljon tästä haastattelusta. Mahtavaa, että pääsit mukaan ja kaikkea hyvää ja menestystä teidän toiminnalle. Kiitos oikein paljon. Oli kiva olla mukana.